Hieno auto tossa. Etupenkki. Kovaa reeniä. Rintaselkä. Wow. Akkareena olkapäitä. Akka. Morjens. Luulis tekevän jo. Luulis tekevän jo. Bra. Yep. Morjens. Näitä hauikset. Siellähän ne.
Kevyyttä on. Joo. On se semmoista. Toukokuu. 10. päivä toukokuuta. Tosta. Ei. No. Ei. Ei toimi. Ei. Ei oo hyvä. Ei toikaan hyvä. Olkoon siinä. 10. päivä toukokuuta, keskiviikko. Ja lunta sataa ja kaikkia vituttaa. Tää on muotiin nykyään tää, että ajetaan ja kuvataan. Me oltiin tossa viime viikonloppuun ton Pitkäisen Samunkaan reenaamassa. Tossa Kristallisportilla, niin niin. Vittu ei näe mitään. Reenattiin rinta selkä. Kuvattiin jotain. Siinä vaan pääs korruptoitumaan jotain tiedostoja, niin katsotaan mitä saadaan ulos. Ja nyt mennään sitten Marjamonantin kanssa Jyrkymille vähän reenaa jalkoja. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Olisi tarkoitus kuvata koko paska, jos akku kestää. Ja näin päin pois. Niin. Joo, tää nyt sataa niin paljon lunta, että katellaan tuolta kahvikupin äärestä vähän lisää. Kaloreita on saatava, se on fakta, sanoo tämä mies. Kaloreita on saatava, muuten ei kasva. Näin se on. Mr. Marjamo. Ja kahvia tietysti ennen reeniä täytyy saada, että jaksaa painaakin siellä jotain. No, Savonlinnan lihakasa, tämmönen parrunpätkä. Savonlinnan lihapää. Nykyinen vaikuttaja Savonlinnassa. Pistetään pöhinää kohta. Pöhinää? Pöhinää pessään. Kofeiiniherkkä ihminen veti äsken kofeiinia ja nyt se vetää kahvia vielä päälle. Sitä käytetään vielä fiksusti, käytetään vaan reeni ympärillä ja joskus aamulla, jos on ihan pakko. Niin toisin kuin minä käytän joka väliin. Sitten kun sitä liikkii se pannu päivässä, niin eihän se enää vaikuta mitenkään. Ei, no mulla se on toi kahvi, en mä mitään kofeiinitabuja vedä, mutta... Joo, ei parane vetää ja etenkin tapuista puheella, niin... Kannattaa katsoa mitä sinne suuhun laittaa. Näin on, ja mistä purkista? Mikäs on meidän päivän agenda tänään? No, tänään olisi etureisipainotteinen jalkareeni. Että ajattelin, se on ennen toiminut meille hyvin, että pari ojennussarjaa siihen alle, saadaan hyvä tuntuma. Sitten lähdetään tekemään hakkikyykkyä tai prässäämään. Ja tehdään varmaan kolme liiket hakkia, 3 prässiä. Tehdäänkö me vähän kevyemmin mitä me nyt ollaan? Tai niinku ei kevyemmin, mutta ei kevyemmin, mutta ehkä pidempiä sarjoja koitetaan hakea. Joo, sopii mulle diettiläiselle hyvin. Joo, kokeillaan sitä. Mä oon niissä ihan paska, niin niissä pitää kehittää. Joo. Nyt menee toisinpäin, että Kvarre painaa 30 toistoa putkea ja sä hyydyt siinä 15 paikkeilla. Kun viimeksi tehtiin, mä prässin 300, sulla oli 550 prässissä ja tehtiin... Ei ihan. Aika lähellä. Joo. No ehkä se on enemmän ollut sitä voimapodausta sitten, että nyt on parempi mennä sille alueelle, missä ei ollut. Sieltä voi saada jotain hyötyä. Pistäpä flexaten, siinä on hyvä valo nyt, kun saat sen kahvikupin juotuun. Mä vähän kuvailen. Siinä Junnu-ikäinen äijä, niin... Ei oo enää 24. 24V. Oot sekin 24V? Oo. 24V. On kova jätkä. Siellä löytyy. Kuitenkin yleisen sarjan rivistössä viimeksi kun olit kilpailemassa, niin Junnu-ikäisenä pikkupoikana siellä. Oli se ekaksi kisaksi ihan itse silleen tyytyväinen nyt, että kunto saatiin niin hyväksi. Mä en tiedä kuuluuko täältä mitään puhetta, kun tää pauhaa tää stereo täällä. Niin. Siellä on matkakaijarit soi. Joo. Tää on tää Kirkkokadun keisari, jolla on jumalauta 84 täällä niinku tilaa. Yksin asuu ja oma sauna tuossa toisella puolella seinää. Tuo mikä jätkä. Se on tämmöstä. Tästäkin joutuu luopumaan nyt tän kuun lopussa. Minne sitten? Se on Lahteen varmaan kesässä. Lahti-Helsinki välillä. Eeli Halosen kanssa vähän tumputtaa sitten. Jos se siellä näkyy, niin kyllä sitten on jotain kikkoja, miten ne kädet sais kasvaa. Ne on aika hyvässä kunnossa. Ja olkapäät. Niin.
koko se käsialue helvetin Niin. hyvä materiaali. Joo. Ei siinä, juodaan me vähän kahvia tässä näin ja lähdetään sitten Jyrylle päin. Lähdetään sinne. Pistäpä lopputuplat tästä ne. Tudum tum tudum. Tudum tum tudum. Tuo on hyvä. Päälle 10 toistoa täytyy saada. Ruvetaan veivaa. Joo. Ota se 12. Joo. Hyvää lämpöä. Jep. Pari hyvää. Nice. Täys pakko. On siinä yksi vaja. Ei vittu. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Mikäs sille tuli? Ei vittu tuommoista. Eipä voimailu mitään. No mut oli se nyt pitkä, kyllä mullakin se yli 12 tuli. Joo ei. Sulla on metrin lyhyemmät jalat. Lipuvarsin. No persi jalka. 1, 2, 3, 4, 9, 10. Ylös asti! Ylös asti! Liikaa painoa. No. Ei jaksa. Painot on pienet, mutta polte on sitäkin suurempi. Hep. Ja 3. 4. 5. Vauhdilla vaan kun alkaa hyytyä. 10. 1. 2. 3. Kevyt. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Vielä. 18. Vielä. 19. Vielä. Yes!
Onko samaa näköä vähän? Voi olla. Ehkä se on vähän innottanut, kun on tätä prässiä tehnyt, niin kattonut sen kuvin. En mä tiedä. Kyllä se siistimpi on kuin esimerkiksi kun katsoo tuota. Sikahymy. Tuossa hirviö. Ihan. Eiköhän tehdä? Tehdään vaan. Hyvä. 7. Oma. 10. Mukana ollaan. 1. Jep. 2. Tikkuha. Jep. 3. 4. 5. Kuusi. 7. 8. 9. 10. Anna mennä. 11. 12. 5. Pikku. Sitten 3. 2. Kerta vielä. Anna tulla. Yes! Mä käyn ottaa vielä hapet tuolta ulkoa. Pitäisikö näyttää meidän salainen metodi tonne kameralle? Salainen metodi. Salainen metodi. Harri kävelee kuin iso mies. Kävelytyyli on semmonen. Se on Raskaan saada podarilla. Se on pikku podari, mutta kävelee kuin pingviini. Tuu säkin tänne, niin se on happea vähän. Vähän happea. Heti kulkee paljon paremmin. Lihaksetkin näyttää isolta. Paitsi meikäläisellä. No niin, sit mennään. Jatketaan matkaa. Vanha liitto. Mikä? Vanha liitto. Liitto on vanha. Sitten platsataan. Mennä vaan. Hyvin tulee. Mennä vaan. Mennä vaan. Jep. Rauhassa vaan. Hop! Hyvä. Siinä oli varmaan 13. Onko parikymmentä? Lähemmäs 30 väittää. Ei pystynyt laskemaan. Ai se on mun huki. Joo, se on. Yes! Toistoja vaan. No niin. Anna mennä vaan. Yes. Hyvä. Vielä. Tuu tasaisesti mauta. Yes! Eka avuilla. Nyt jarru päälle. Ja tiedät täysillä. Hyvä. Mitkä on fiilikset? Det var jättebra. Ja. Ja. Nu ska vi baila. Saatana juu. Emme sit kuvata. Viimeisiä kuuluisia sanoja. Harvinaisempi liike noilla kaupallisilla saleilla. Elikkä GHR. Gluteham raise. Kyllä. Se menee enemmän takareisille kuin munat eteen. Lantio eteen. Munat turpeeseen. Sieltä. Koko ajan jännitys. Semmosta tehdään sitten. No. Kuvataan sitten tosissaan se itse työsarja. Olisiko kutosta?
9. Mene vaan. Tiukka. Purista. Jep! Hyvä. Jep! Hyvin tulee. Nyt on pitkää. No mennä vaan. Ja mukaan. Jep! Hyvä. Hyvä. Purista vaan. Pidä. Jep! Hyvä. Se oli semmonen plus 15. Pidä vaan tommonen. Tää on vaan helpottaa. Jes. Monet eteen. Jännit. Pari vielä. Hyvä. Sitten vielä suoraan, ihan tikkuna. Sieltä. Hyvä. Jarru, pysäytä se. Suoraan. Nyt mennään. Jaloille viimeiset kovat rytistykset. Mennä vaan. Jep. Hyvä. Vittu mikä paine. Hyvä masina. Vanha liitto. Liitto on vanha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jes. Hyvä. Joo, pohkeet vielä loppuu ja homma paketissa. Kattokaas pojat mitä mä löysin täältä näin. Kattokaas. Tää on niinku diatattu haukas. Samaa näköä, hymyilys vähän tänne päin. On se on sama. Tudun. Jep. Kova jätkä, nyt tehdään pohkeita. Ne ei oo mitkään helpotteet. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Siinä on muuten hyvä valo, otais tuplat vielä kerran. Turpaa. Puristaa. Mene vaan. Kumi pois. Vedetään vanteella. Ilman kumia. Näin on. Kunnon mesmitään jälkeen. Ilman kumia vanteella vaan. Kehonrakentaja pohkeet. Hyvä. Vittu että poltta. Hyvä. Ihan loistavaa. Poltta. Oho, on se. Vissiin joku sarja mennyt perille. Pohkeet varmaan isommat kuin kädet. Näytä podipeukku vielä, ne kaikki hyvin. Noin.